Vittu mitään muuta tuu kuin sutta ja sekunda. Lääny. Ja koltsaa. Ja B&B. Kuvaa Sire vähän. Sä tiedät mitä kuvata. En mä tiedä vielä yhtään mitään, mitä mä kuvaan. Muuta kuin, että tossa on polttoainesuodatin. Taitaa olla. Se on ainut, mitä mä nyt tästä nyt silleen nopeasti tiedän. Täällä on akku. Ei oo. Akku on kuskipenkillä. Ai joo, mikä tossa on? Siellä on varmaan sulakkeet. Joo. Joo. Siitä saa apuvirtaa käynnistykseen. Mistä? Tossa. Siinä on plussa, niin siitä saa plussa. Joo. Miinus löytyy jostain päin koriin, jos halajaa. Tästä. Näitä. Kiva noit suuttimia vaihtaa. Voi vittu mikä työmaa. Se on maailman pienin konepelti kyllä. No niin, ja moottori on niinku tuo. Miten sä korjaat tämmöstä? No se on suuttimet tossa. Ja suuttimen pohjat olisi kiva vaihtaa, mutta se on kiva kun se viimeinen on tuo. Kato tuo. Mä näytän sun. Tuo. 1, 2, 3, 4. Teillä tuossa moottorissa pitäisi mun mielestä mitään vikaa olla. Korkeintaan vaihdollaitikossa. Se on Tyyppivika. Halpa semmonen. Ei oo kallis. Uusi laatikko oli tuossa nelikko vaan 11 tonnia, et ei se oo paha. Kiitos sulle välillä. Mut voiko sen nelikon ottaa pois käytöstä? Siis se on automaattisesti pois käytössä. Laitat sen erikseen päälle. No toimiiko se sitten, jos se on rikki, se nelikko, niin toimiiko se epänelikolla? No toimii se takavetona, mutta onks tässä sen vertaa virtaa, että tästä sais virrattaa? Ei varmaan. Ei. On se juuri takut ainakin. Juu. Oh. Valot ainakin syttyy. Yksi valo on palannut. Valo ainakin syttyy. Oho, Ei oo. se ei jaksa ainakaan. RIP-akku. Ratti on perus Fordin ratti, tämmönen saatanan mähäläinen paska. Hämähäkisetti. Aurinkolasit. No se on täynnä. Mikä? Jarrunasta. En tiedä mistä vuotaa. Kerran se pihahti, mut Juu. mistä se niinku tulee? Se tulee tosta. On tosta. A few moments later. Tossa on kyllä märkää. Tossa. Tää on täältä märkä. Ja aivan vitun ruosteessa. Joo, täältä tulee jarrunestet. Löytyykö sulla se reikäkohta? Näetkö sä mun sormea? Tuo. Ai, konehuoneessa. Niin, haluat tosta valo. Näen. Mistä se tuli? Tossa missä on tommonen blablabla. Näetkö? Noin 2 kiinniket, missä pysyy ainakin toi toinen. Joo. Tuleeko se siitä? Siinä oli sun sormi. Okei, niin se on toi musta putki, mikä tosta tulee. Joo. Aivan vitun rapea putki. Näetkö sä mistä se vuotaa? En. Mut sun sormi on ainakin likainen. Ja siis se on ihan jarrunesteessä. Joo. Mä oletan, että se on siitä. No on. Jos olisi liitosvehkeet, niin se olisi helppo pistää tästä poikki. Tässä olisi helppo tehdä. Tässä on tälleen vielä aika paljon tilaa, kun Niin. katsoo tätä konehuonetta. Ja sitten liittää se tänne. Tässäkin olisi aika helppo kohta, mistä sitä saisi väkerrettyä. Onko meillä motonettireissu? Täytyy odottaa herra iso herra ja kysestä, että onko sillä, se sanoi, että sillä on, mutta sillä sen sais. Täytetään vähän renkaita. Huhhuh. Lopputulos vuotaa jostain tuolta. Niin, mikä on seuraava plääni? Rengas irti. Tutkitaan, mistä jarruputki vuotaa. Paikataan jarruputki. No se on nyt tutkittu. Tutkitaan lisää. Okei.
No siinä on rengas paikalla. Pitääkö käydä motonetissa? Ehkä. Ratkaisu löytyy 10 minuutin päästä videolla. Noniin. Asiaa. Teet työtä, jolla on tarkoitus. Laita renkaat, ota rekat pois. Mm. Joo, ei tarvii 2 kertaa kysymystä vuottaa. Ota kaku. Noin. Tip. Tip. Sieltä se vuotaa. Ei muuta kuin ratkaistaan ongelma jotenkin. Jop. Perse kun tonne. Mä mietin vaan, että mistä kohtaa mä saisin tän pistettyä poikki. Sitä mä tästä niinku sumplin, että paljon mä saisin tätä käännettyä pois täältä. Että mä saisin tän niinku... No tosta sitä ei saa pois. Tai en itse asiassa muuten. On tos joku vitu mutteri. On tos mutteri. Eikö tohon ole tuommoista varaosaa tolle pätkälle? Niitä myydään niitä liittimiä, mitkä menee siihen jarrusatulaan. Jos siihen ostais uuden liittimen pätkän jarruputkeen ja liittäis sen tonne konehuoneen puolelle, niin se voisi mennä aika näppärästi, mahdollisesti. Noin, se olisi niinku irti. Tai ihan. Uuden vaan suoraan oikeaan muotoon. Niin totta. Ei siinä kuule paljon ollut mitä. Sitten me tehdään niin. Vuotokohta siitä. Poikki. Saisinko mä sen täältä yläpuolelta? Se varmaan tehdään tosta kohtaa asti uusiksi. Niin tehdään niin, että olisiko tää täältä mitenkään. Silleen, että meillä olisi vielä ainakin vähän jarrunestet muutaman tunnin päästä. Tää saa kaupasta lisää. Sitä on autos lisää. Tule. Saatko sä vedettyä sen sieltä vai? Sitä mä tässä havittelen. Tule. No. Kiitos. Mitäs sä teet? Koitan rutata sitä, mutta kun tää on joka kohdasta niin ruosteessa, että tää menee vaan poikki, mutta ei me ruttuu. Noin. Me voidaan ajaa se kotiin. No ei voida. Häh? Kyllä nyt 3 jarrua pitäisi auto pysähtyä. No eikö se nyt vois tässä korjata? No juu. Nyt meillä on putki, millä me saadaan haettua lisää putkea. Meillä on liitin. Me saadaan haettua uusi liitin. Eipä muuta. Eli suuntana Motoneet. Mätäneet. Sinne siis. Let's go. Mut joo, seuraavaksi sittenkin mennään Biltemaan, ei motonettiin. Jos ei Bilteemasta saa, niin sitten... Näin kuule. Tässä pikku vinkki Motonetille. Mun täytyy valita Bilteema vai Motonetti. Mä menen Bilteeman, koska sieltä saa hampurilaisia. Suosittelisin sillekin yritykselle jotain samantyylistä. No se on niinku paskan kanssa karvan vajaa 5 milliä. Eli me ollaan saavuhallussa aika lähellä. Motonettikään ei myy mitään muuta kuin samankokoista jarruputkea. Ei oo kuin yhtä. Tollanen on tuo. Joo. Mä otan semmosen. Yes. Tuohon kassaan. Joo. 5 milliä.
Ja toi on 4,75 jonkun mukaan. Tässä on kyllä niinku 15 vuoden korroosiot päällä. Tää on 3/16 tuumaa. Ei näyttänyt muita oikein olevan. Ei oikein oo. Siinähän se niinku juju piilee. Sieltä. Semmonen. Mä pärjään niillä. Selvä. Kiitoksia. Kiitoksia. Näyttää samalta. Näyttää. Katsotaan. Jos ei, niin sit me liitetään se tohon kylkeen. Se on nyt sit meidän varavaihtoehto. Square-nippel. Näyttää kyllä suht samanlaiselta. Sitten kun ei näistä tiedä. No ei se mitään. Tää oli ainut mitä niillä oli. Ainakin meillä on metri putkeudessa. Paljon maksu? Tää oli 10 ja ne oli 2 euroa. Oho. Vai 3 euroa. Vittu mitään muuta tuu kuin sutta ja sekunda. Älä nyt. Ja koltsaa. Ja B&B. We are back at the Paku. Nyt on jotain osia ja Mennään. Sitten pitäisi vääntää tänne jonnekin. Joo, ja ensin kokeillaan nyt sitten, että sopiiko toi. Niin, turhaan niitä vielä kierrellä, jos ne ei tonne mene. Kyllä mä se nyt siis suurin piirtein nyt tosta, ja jos se nyt jää laiskuudesta kiinni, niin sit se nyt olisi niinku jossain määrin. En tiedä vielä. Silleen, että se saattaisi mennä katsomaan. Niin, tossa olisi niinku ehjää. Näin ylhäältä. Tai mihin? Se menee Oletko tohon. sä vääntänyt sen? Joo, mä oon vääntänyt. Se menee niinku, Mä ei tiedä, miksi se se menee niinku tuolta tonne. Ja se jää tonne. Ei saatana. Mulla tippui se pätkä, mutta mä en tiedä mihin se tippui. Ei sillä, että se nyt olisi mikään maailmanloppu, mut... Ihan vittu se meni. Tuolla alla. Tossa. Sehän olisi niinku just oikein kokoinen. Mä nyt pujotan sen tuolta. Eka. Kun mä en tiedä kumpi olisi viisaampaa. Pujottaa se sieltä vai pujottaa sitä. Mistä sä? Tuolta jostain. Joo. Oisko toi rako oikea osoite? Ei. Eikö se on tuolla? Toi rako. Jossain tässä. Oi, sori. Tos. Onko se siinä? No niin. Se on ihan hyvä sit siinä. niin se Joo, ei se mitään. Ei se sieltä varmaan. Asimaa tosta. Vähän paskaa sinne sisään. No, se saa olla siinä. meinasin sanoa sulle, että älä liikaa väännä sitä, ettei se mene ruttuun. Mä en ole varmaan ikinä taivuttanut tämmöistä kupariputkea. Sitten tuli siihen tulokseen, että sitä ajat työksistä tommoista tehdä. Mun putket on vaan vähän paksumpi. Niin. Se saa nyt tehdä tosta tommosen hienon lenkin. Tarkoituksena että se on nyt vaan tehdä sille, että olisi mahdollisimman helppo. Mm. Koska on tässä vielä sitten ne ilmausjutut ja kaikki. Hirveä homma. Kato. Jumalauta. Ne olisi niinku siis silleen melkein tehtävissä. Tässä nyt on aika paljon pelivaraa. On vaan toi putkileikkuri niinku paskin, mitä mä oon ikinä käyttänyt. Persee! No, Tarviin toiset pihdit. se on katki. Tää nyt
tämmösiä, kun ei ne saa ajaa tieliikenteessä. Eihän tää ole tieliikennekäyttöä. Näin. Later that night. Jaahas. Mikäs täällä on? Situationi. Ei siinä nyt ole, kun täytyy nyt sitten, kun se saa käyntiä tehosta ja mukaan, niin katsoo, että onko siinä jarruja vai eikö siinä ole jarruja. Voi olla, että siellä on toinen puolikin, miten se piiri on mennyt, niin siitäkin on voinut valua. Mutta ei se tänään käyntiin lähde. Mitä ei tänään käyntiin? Ei se lähde, akut tyhjät. Huomenna tulla taas valosaika. Jarrut olis. No sitä nyt ei voi korjaamiseksi kutsua, mutta no ne nyt on silleen, että siellä nyt pysyy jarrunesteet oikeissa paikoissa ja ne pitäisi kestää kyllä ehkä ihan sille jarruttamistakin, mutta ainut ongelma vaan oli, että siinä nyt oli vielä akut vähän chippi. Ei se niinku jaksanut starttaa, ei jaksa enää tähän aikaan illasta mitään apuvirta perseilyjä. Olkoon siellä, huomenna päivä uusi. Ja ei nyt ole siirtokilpiäkään siihen, niin ei se nyt olisi ollut mitään hyötyä, vaikka sen olisi sanonut käytiinkin. Niin huomenna siirtokilpien kanssa ja sitten kun akut on nyt työn latautunut, niin eiköhän se sieltä huomenna käyntiin lähde, niin sen saa kotia. Semmonen päivän agenda ollut. Seuraava agenda, moi Sani! Seuraava agenda olisi niin kuin... Ootas nyt vittu kun lakaa niin paljon jo tässä vaiheessa. Niin, saada autotalliin tilaa tänään illalla vielä. Käytiin ostamassa Motonetista jotain perkeleen osia, mihin me ostettiin siihen Kiaa, koska Kiassa pitää saada jarrut tehtyä, että sen saa pois sieltä, että sen saa myytyä, että meidän pakettiauto mahtuu sitten sinne autotalliin. Ei kai siinä autotalli siivousta ja Kiian laittoa ja iltapalaa ja nukkua. Kiitos ja näkemiin. Ei saatana. Et halus kehua vai energiajuomaa? On hirveän pelottavaa.